Moi kaikille, Saltsu täällä random pelin parissa ja nyt olisi vuorossa semmonen peli kuin Yard Lock. Tää on demo. Ja tässä niin tästä on vuorovaikutteista niinku näkyy. Ja tässä niinku pelaaja on haamo, me keräilijä. Aavikkokeräilijä, joka tutkii aavikkoa ja sitä rataa. Mahdollisia pieniä pulmia, ratkaoja. Joo. Äsken jo nauhoitin, mutta se ei jostain syystä. Blackberry Melon ei suostunut sitä tallentamaan nauhoitusta. Joo, otan nyt. Otan nyt tämän autoksen tästä vähän keskeltä pelikokemusta. Grafiikalta tää on ihan kiva. Ja äänimaailmaltaan ihan hyvä. Ja joo. Jota mä aukasin. Joo, täällä on joku sammakko ei saaran näköjään. Saada tota. Joo, ei. Ei saada näköjään. Ja sammakoita. Ollenkaan. Tällä mä en oo jutellu vielä. Joo, tuota noin. Pitäis tuota... Mikä tämä on? Okei. Ouch. Ja sitten tuotetaan tuo. Otetaan noin. Okei, mutta tätä... Okei. Tämmöstä hahmon vaihtelua. Tää hahmoa välillä. Tässä joo...
Tää on liio. Mäpäs nyt takaisin päin. Nyt tota on. Päästä tuonne, okei. Tota. Noin. Joo. Apiritiira. Punch. Onko tää nyt sitten? Ei oo näköjään. Jään ei ole piin. Tuolta tuo. Vielä ja. Mutta. Tää sitten on tota. Saran tota. Tuota nyt taas. Saran tänne tästä näin. Joo, tuota. Joo. Pöllytään kiviä. Ouch. Sitten.
Leveli nousi. Okei, tuota... Noin. Ja sitten tarvitaan... tätä. Noin. Sittenpä. Täältä näin. No mun. Bye. Niin, rekeniä tuonne. Vaan aamunille. Sitten Narakenia. Mutta noin. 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 Joo, tuota... voisi olla tämä peli tässä, ja... tää on ihan... mielestäni aivan ok... peli... ja jees... mutta... joo, mutta en kumminkaan hanki tätä. Hei, läpäs karkaa, älä karkaa. Otan sut, noin. Tosiaan aamu on niin, se on aavikkokeräilijä ja... tänne nyt sieltä. Sä et karkaa nyt yhtään mihinkään. Tänne. Sieltä. Niin. Tuota. Tadadam. Olkaa kiinni, jos saatte. Mm.
Tuolla on jotain romua. Noin. Tuolta. Noin. Tuosta. Joo, Niin. Tämä video voisi olla tässä ja kommentoikaa ja peukuttakaa mitä piditte ja saattaisi olla tätä osin, että se on moi näihin tunnelmiin. Moikka!